miettinyt, että ootteko huomannut, mutta suomen kieli on täynnä ihan paskoja sanontoja. Ja mulla ärsyttää ihmistä, jotka niitä käyttää. Ehkä yleisin kaikista on, että makuasioista ei voi kiistellä. Joo, nimenomaan. Niistähän sitä ei voi kiistellä. Mistä sä pitäis kiistellä? Faktoista. Eiffeltorni, se on Pariisissa. Vitu, Turussa! Minun mielestä se on Pariisissa. No minun mielestä se on Turussa, mitäpä siinä sanoo? Ehkä lähes yhtä yleinen on se, jos joku ei ihan handlaa jotain tilannetta. Sanotaan, että nyt meni kaverilla pasmat sekaisin. Nyt meni ilmeisesti meillä on sisällä jokin näkyy pasmaa. Mä en ole ikinä kuullut kenenkään sanoa, että kato siinä on kaverilla pasmat just tuolla. Siinä on kaverilla pitää pasmaa, ja just siellä missä mitään. Ei minä tuolla just tuolla, kato. Älä rokotta, 4 minuuttia, mitä luitaan? Kommentointiin menisi samaan aikaan. Meillä päin on tapana sanoa, että joku hikoilee niin pieniä. Onko tää tuttu teille? Hikoilee? Joo, kyllä. Tää on ihan hyvin looginen sanonta. Koska pienet eläimethän ihan helvetin se on tosi marsu. Hikoilee suhteessa paljon enemmän norsu. Kirkut on helvetin. Se on kirkut pitää teille vesimanavaa liikaa. Tää lista on lopulla. Tää ei mitään sanota, mutta tää mun mielestä tää menee niin samaan älyttömään kategoriaan. Tää on vanha uskomus. Ja kaikki tietää tän. Mitä, jos tapaa karhun metsässä, mitä täytyy tehdä? Leikkiä kuolta. Onko tää tehty? No, kyllä, jos tapaa karhun, kaikki tietää. On opetettu pienä. Jos tapaa karhun metsässä, täytyy leikkiä kuolta. Mulle opetettiin alasta. Jos tapaa tonne karhun metsässä, täytyy leikkiä kuolta. Mulla on yksi pieni kysymys. Mitä jos se karhu ei lähde siihen leikkiin mukaan? On otettu huomioon, koska tää on tosi siis. Silloin kun saadaan 500 kiloa villiä vihasta luontoa karsiin tänne ensimmäisenä, mulla ei tuu ville. Hei, myöntetään! Mä en ymmärtänyt sen, kun tekistä tehdä täppilaisesti. Mikä tää on tää juttu, että karhut ei koske sun, jos oot kuollut? Sillä on hyvin hankala uskoa, että karhut on silleen, että on tummonen aika, polttaa ensin. Mutta on tosiaan totta, ja mä alun perin tuossa Kemijärveltä Lapista. Nimenomaan, koska aivan kaikki te muut, jos ette ole koskaan käynyt Lapin pikkukunnissa, älkää vittu käykö. Siellä ei ole mitään. Siellä ei ole mitään. On siellä jotain, tiedä mitä siellä on. Siellä on kännijuntteja, känni-idiootteja, jotka saa vähän viinaa, niitä on pakko alkaa heti haastaa riittää. Niitä on joka paikassa. Täälläkin on, tiedät, että ei ole puhuta. Mutta siis Lapissa se on jotain ihan muuta. Otetaan sen 10 esimerkki. Oli jouluna kotona pitkistä aikaa, mä menin keskellä päivää paikalliselle grillille tilaamaan lihapiirakkaa. Meni ei voinut välttyä, kohta oli paikallinen kännijutti naamassa silleen, hei kaveri, onks meillä joku ongelma? Ja mä korostin, että oli keskellä päivää. Totta kai mä olisin, että herra jumala, että ei mitään ongelmaa. Ei, kato mua selmeen ruusulle. Onks meillä joku ongelma? Anna se vittuilleen! Herra jumala, nyt herra, meillä ei oo mitään ongelmaa, kaikki on ihan fine. Ja sit se uskoi. Se oli silleen, että no jaa, tää alla sitten. Sano nyt, että mitä mahteita sä otat tähän lihapelkkaan. Kaikki, mä tiesin, että sä oot homo. Ei ole mitään homoja vastaan, en oo. Oon tiedä, että sä oot homo. On ihan pakko sanoa, että isä lopeta se tänne mun tyttöön.